Eli tästä omenapuusta lähtee turhat taivaisiin ulottuvat tynkät, silmiin harottavat ja niin kaikki, mikä on tämmöisen 178 senttisen jätkän pään yläpuolella, että joka rupeaa leikkaan. Eli tästä lähtee kaikki nämä tämmöiset navan korkeudella ja sitten tämmöiset, jotka hankaa toisiansa hoksista pois. Tässä on turhaa riippaoksaa. Tämä ei pitäisi olla mikään riippakoivu, tämä on omenapuu tai sellainen. Ja tuottoa on kuulemma, mutta vähempikin tuotto riittää. Eli juhannuksen alla, tai juhannuksen jälkeen, vähän sääolosuhteista riippuen, kun on silmukat ja kukat näkyvissä, pyyhkästään sitten kaikki vesiversot pois ja tilanteen mukaan. Ja tässä on toinen vähän nuorempi omenapuu. Tässä sama juttu lähtee sanotaan kaikki, jotka on niin kuin sanotaan hankaavia, turhia vesiversoja. Tässähän on näitä ylöspäin kovasti kurkottavaa materiaalia, joka hankaa. Näissä on saksi hommalla nämä on niin kuin vedettävä. Ei tässä isompia rusakon puremia tällä alueella näy, että ei tässä ole muuta kuin leikkuuta. Ja näillä mennään. Yhteystiedot videolla ja blogissa omenapuiden leikkaukset Pirkanmaan alueella.